Faktaahan on se, että rakentaminen ja yleensäkin kiinteistöt, rakennukset, niin nehän on melkein kolmasosa niin kuin maailman näistä hiilipäästöistä, ja tästä kolmasosasta noin kolmasosa on sitten vielä itse varsinaista rakentamista, eli se, että puretaan ja materiaalia tuotetaan ja muuta, niin tämähän on niin kuin äärimmäisen olennainen asia, ja rakentaminen on ala, missä me voidaan tehdä tosi isoja asioita, kun niihin ryhdytään. Ja nythän tässä tulee myös tulevaisuudessa, meillä tulee olemaan ihan vaatimukset sitten ihan viranomaistenkin puolesta, että meidän pitää aidosti tuottaa kaikki tämä materiaali jo ihan suunnittelun alkuvaiheessa. Niin kuin tähän lähtee maankäytöstä ja niiden kortteleiden massuttelusta ja rakennusten runkosyvyyksistä ja muista. Niin kuin rakennusluvan mukana pitää 2025 olla mukana tämä hiilijalanjälkilaskelma. Me ollaan Hartelassa ennakoitu sitä tulevaa lakia sillä, että me ollaan vuodesta 2020 asti kaikissa meidän uudissa hankkeissa tai omaperustaisissa hankkeissa niin laskettu hiilijalanjälkilaskentaa. Ja siinä me ollaan saatu tosi hyvää dataa meidän omista hankkeista, jotta me ymmärretään sitten siinä meidän suunnitteluohjauksessa, että mistä se laskenta muodostuu. No sehän muodostuu siitä niin kuin, 3 eri vaiheesta, joka ensimmäinen on se rakentamisen vaihe ja se ennen käyttöä oleva vaihe. Ja sitten se käytön vaihe, joka muodostuu lähinnä siitä rakennuksen energiankulutuksesta, ja sitten viimeisenä on se pieni, kun se rakennus otetaan pois käytöstä. Ja tämä on ollut meille suunnitteluohjaukseen tosi tärkeää, että me ymmärretään niiden meidän omien hankkeiden hiilijalanjälki, jotta me voidaan mahdollisimman hyvin vaikuttaa itse siihen meidän suunnitteluohjaukseen ja niihin meidän omiin tuotteisiin. Minkä tyyppisiä faktoja te olette saaneet, että miten tulisi jatkossa suunnitella, jotta saataisiin aikaan parempia lopputuloksia? No, se me ollaan ehdottomasti huomattu, että sillä niin kuin energiatehokkuudella sillä on tosi iso merkitys siihen rakennuksen hiilijalanjälkeen, mutta jos sen jättää pois, niin sitten se on sen niin kuin materiaalin, sen niin kuin alkuvaiheen, että mitä materiaaleja sinne tulee, ja etenkin siellä sitten niin kuin se julkisivun materiaali ja sitten se itse rakennuksen runko, niin ne on ollut niitä, mitkä on niin kuin isoimpia tekijöitä. Ja sitten on niin kuin tosi paljon sellaista, jotka jakautuu moneen pienempään osaan, että eniten sillä julkisivulla ja rungolla on ollut merkitystä. Ja sitä kautta just se niin kuin, että millainen rakennus se on, että onko se tosi korkea ja hoikka vai... Nämä on näitä samoja asioita, mihin mekin ollaan päädytty ja mitä ollaan löydetty, että usein energiatehokkuus menee aika käsikädessä munkin tehokkuuden kanssa. Ja tämähän on myös tämmöinen hieno oppimisprosessi, eli nyt kun se on monta kertaa jo tehnyt tämän, niin sen tietää jo, että okei, meillä on tämmöiset luvut, ja seuraavaksi, jos me otetaan vähän hiilistä betonia, niin se vaikuttaa näin, ja jos me pikkusen pienennetään eteläjulkisivun ikkunoita, niin me saadaan näin. Eli kyllä sekin on sitten, että kokemuksen myötä niin tämä paranee huomattavasti. Ja tietenkin tietomallintamisella niin me saadaan myös jo hyvin aikaisessa vaiheessa näistä malleista hyvin paljon dataa, aika karkeatakin dataa, mutta silloin me nähdään just, että pystytään laskemaan niin kuin valaistusolosuhteita, lämmitysolosuhteita, ja pystytään myös suoraan heittämään tämä tietomalli sitten toiselle konsultille, joka vielä voi tehdä tarkempia laskuja kautta erityyppisiä laskuja. Että kyllä nämä työkalut koko ajan kehittyy ja muuttuu paremmaksi. Mehän tehdään niin kuin vähintäänkin 50 vuoden päähän näitä rakennuksia, joskus jopa 100 vuoden enemmänkin. Ja sen takia se on äärimmäisen tärkeää, mitä tällä hetkellä tehdään. Toisaalta me joudutaan myös arvailemaan jonkun verran, koska materiaalitekniikka ja laskentatavat menee koko ajan eteenpäin ja ne kehittyy. Mutta mehän mennään tietenkin sen mukaan, mikä tällä hetkellä on paras tieto. Niinpä. Ja vaikka aurinkopaneelit, niin nyt niillä on tietynlainen hiilijalanjälki ja sitten ne niin kun joudutaan uusimaan vaikka 25 vuoden päästä, mutta millaisiakohan aurinkopaneeleja 25 vuoden päästä on, että ne voi olla aika erilaisia kuin ne nyt on ja paljon tehokkaampia, varmasti hiilijalanjäljeltään pienempiä. Joo, tässä joskus aikoja sitten niin me
usein tarjottiin, kun me tehtiin jotain hanketta, niin me tarjottiin, että mitenkäs olisi, jos me laitettaisiin aurinkopaneeleita tänne katolle, ja usein se osoittautui, että se investointi oli aika haastava. Mutta aina niitä sitten tarjottiin, ja sitten kerran tuli sitten semmoinen hanke vastaan, että nyt on se tilanne, että laittakaa niin paljon aurinkopaneeleita kuin saatte. Ja se oli Hartelan pääkonttori Ilmalassa. Ja se oli just, siitä on muutama vuosi sitten, eli silloin just tämä rupesi osoittamaan tämä koko matematiikka, että näitä kyllä kannattaa tehdä. Ja vähintäänkin niihin varautua, koska ne vaikuttaa sitten taas siihen hiilikäden jälkeen, eli kuinka paljon hyvää pystytään tuottamaan, että vaikka aurinkopaneeli itsessään lisää sen, tietenkin sen rakentamisen hiilijalanjälkeen, mutta se sitten taas parantaa sitä hiilikäden jälkeen, eli me saadaan siitä sitten niitä pitkän ajan hyötyjä. Ja niissä on myös tehot parantunut valtavasti viime aikoina. Joo, ja sitten se sijoittelu, että ne sijoitellaan sellaisiin paikkoihin, että ne tuottaa mahdollisimman paljon, niin sitten se energiatehokkuus taas paranee, E-luku pienenee ja sitten se sitä niin kuin käytönvaiheen hiilijalanjälki, se pienenee, kun se energiatehokkuus on parempi. Niin se on kyllä optimointia, että mihin niitä aurinkopaneeleita laitetaan, että ne tuottaa mahdollisimman vähän sitä laskennallista hiilijalanjälkeä. Joo, se pitää paikkaansa. Sitten nyt on tulossa kaikkia uusia materiaaleja, että on näitä julkisivuja, jotka myös tuottaa energiaa. On parvekelasituksia, jotka tuottaa energiaa. Ei yhtä paljon toki kuin aurinkopaneelit, mutta kaikki nämä teknologiat menee koko ajan eteenpäin. Että tässä on jo monta vuotta menty sillä lailla, että esimerkiksi valaisimet ostetaan vasta viime tingassa, koska LED-tekniikkakin menee sitä vauhtia eteenpäin, että niitä ei voi oikein määritellä vuotta aikaisemmin, koska siinä vaiheessa on tullut jo sitten muutama pykälä parempia kestävän kehityksen mukaisia valaisimia, että pystytään silloin optimoimaan tätä prosessia koko ajan, että nämä muuttuu niin kuin ihan, jos ei nyt viikoittain, niin ainakin kuukausittain. No ei, sähköauton latauspaikat on jotenkin huomaa, että joskus ehkä 4 vuotta sitten me ajateltiin, että me ollaan edelläkävijöitä ja laitetaan vaikka 30% paikoista latauspaikkoja, mutta sitten koska suunnittelu ja tuotanto, se kuitenkin vie tietyn aikaansa, että sitten kun ne taas valmistuu ja sitten siellä onkin vain 20% paikoista, niin se tuntui niin kuin silloin, että me oltiin edellä, mutta taas nyt siellä pitäisi olla melkein niin kuin kaikki paikat sähköauton latauspaikkoja, että se on niin kuin sitä tulevaisuuden ennustamista ja että mitä sitten niin kuin siellä 5 vuoden päästä, missä maailma on. Joo, mutta toi onkin niin kuin todella haastavaa, että yksi kollega just sanoi vähän aikaa sitten, että me puhutaan niin paljon näistä pysäköintipaikoista, että ehkä me ei olla enää arkkitehtejä, vaan me ollaan parkkitehtejä. Ja sen takia, koska nämä pysäköintipaikat on yksi tämmöinen tosi iso kysymys, että jotta me saadaan niin kuin hyvää kaupunkiympäristöä aikaiseksi, niin totta kai autoja ei voi olla kaikkialla pysäköitynä, niin usein ne laitetaan silloin pihakannen alle. Mutta sitten taas me joudumme arvaamaan, että mikä on autoilun tulevaisuus yleensä. Niin. Että joukkoliikenne koko ajan paranee ja tiivistyy ja nopeutuu ja samalla sitten tulee se tilanne, että jossain vaiheessa ehkä autoja ei enää hirveästi pysäköidä, vaan ne on koko ajan ajossa erityyppisten järjestelmien kautta. Eli tämä on koko ajan tämmöistä miettimistä. Sen takia ehkä, jos puhutaan isommasta aluesuunnittelusta, niin omasta mielestäni on aika järkevää tehdä pysäköintitaloja, koska jos meillä on muutama kortteli ja pysäköintitalo, niin jossain vaiheessa, jos sen pysäköintitalon tarve onkin pienempi, niin silloin voidaan siihen sitten tehdä vaikka asuintalo sitten tilalle. Ja silloinhan se usein rakennetaan se pysäköintitalo vasta siinä ihan loppuvaiheessa, kun joku alue kehittyy. Siihen saakka ollut maantasopysäköintiä, niin sitä voidaan siirtää eteenpäin näitä päätöksiä. Joo, ja työkalut kehittyy ja sitten materiaalit kehittyy ihan valtavasti. Niin kuin muutama vuosi sitten testattiin ekaa kertaa vihreän betonin valamista eri olosuhteissa ja nyt se kehittyy koko aika eteenpäin. Et tulevaisuudessa ne tulee olla ihan erilaisia ne materiaalit ja paljon paremmin suhtautuu meidän näihin niin kuin lämpötiloihin ja lämpötilavaihteluihin. Kyllä, ja sitten vielä se, että niitä tulee uusia materiaaleja koko ajan, että meillä on hyvin jännittävää ja hienoa aikaa tällä hetkellä. Miten te näette Hartelalla, että mikä on nämä tulevaisuuden trendit just tässä kestävän kehityksen suhteen?
No, kestävän kehityksen suhteen nähdään hiilijalanjäljen ja energiatehokkuuden lisäksi myös luonnon monimuotoisuuden tukemisen. Et kuinka saataisiin vaikka asuntojen tai taloyhtiöiden pihoista sellaisia, että niissä olisi luonnon monimuotoisuutta tukevia asioita. Ja ollaan tutkittu tosi paljon sitä pysäköintiä, että useinhan kortteleissa se pysäköinti tehdään sinne kannen alle. Että miten se saataisiin sinne myös sellaista niin kuin tilaa, mihin saataisiin enemmän kasveja ja isoja puita. Ja uskotaan, että myös ne, niin kuin, kun saadaan isoja puita vaikka korttelin sisälle, niin se luo sinne ne isot puut myös sellaista suojaisuutta, jolloin ne on niin kuin enemmän ehkä ihmisten käytössä ne sisäpihat. Yksi ratkaisu voisi olla, että saataisiko noita autopaikkoja pienempään tilaan, esimerkiksi tällaiseen robottipysäköinnillä tai robottipinopysäköinnillä, jossa ne niin kuin niputettaisiin 2 tasoon ne autopaikat, jotta sinne niin kuin sitten vapautuisi enemmän tilaa sinne sisäpihalle. Hauska kuulla. Meilläkin on ollut juuri näitä samoja ideoita, että me koetaan myös, että just tämä yhteisöllisyys on myös aika tärkeä osa siitä ihan kestävää kehitystä ja se, että aidosti käytetään näitä tiloja, mitä myös tehdään. Ja viherkatotkin on semmoinen trendi, joka koko ajan tulee isommaksi ja isommaksi ja se myös osoittaa sitä, miten tämä kestävä kehitys vaikuttaa näihin esteettisiin ratkaisuihin. Mutta toisaalta niin tällä hetkellä voi olla, että talosta ei ulkoapäin näe, että onko se kestävän kehityksen mukainen vai ei. Että nykyään on niin monta eri työkalua, mitä voidaan käyttää, että se voi olla, että tämä perinteinen kuva siitä, että miltä näyttää kestävän kehityksen talo, niin sekin on muuttumassa. Niin, siinä on muuntojoustavuutta ja luonnon monimuotoisuutta ja energiatehokkuutta ja hiilijalanjälkeä, mutta se on haastavaa, kun niitä kaikkia pitää miettiä yhtä aikaa, koska vaikka energiatehokkuus ja talotekniset ja tällaiset ratkaisut, niin nehän tuo sitten niin kuin katolle tietynlaisia teknisiä härveleitä, jotka taas vie sieltä katon viherpinta-alasta pois. Joo. Sitten halutaan kuitenkin hyvää arkkitehtuuria, niin jos haluttaisiin vain pientä hiilijalanjälkeä, niin pitäisi valita tietynlaisia ratkaisuja, mutta kun me halutaan kuitenkin arvokas kaupunkikuvallinen julkisivu, niin pitää hakea niiden niin kuin 2 väliltä, niin kuin hiilijalanjäljen ja arkkitehtuurin väliltä ratkaisuja. Ja tietysti myös energiatehokkuus tulee siihen mukaan, niin ne on niin kuin kaikkien näiden niin kuin osa optimointia. Ja näinhän se on aina ollut meidän alalla, mutta nyt meillä on tässä lisää asioita, mitä pitää vielä huomioida. Se on aika hienoa. Kyllähän niin kuin energiatehokkuudella ja kaikella on tosi paljon merkitystä sitten siihen niin kuin alkuvaiheen massottelussa, mutta sitten taas ei saa ahnehtia niiden suhteen, jotta niistä asunnoista ja siitä niin kuin itse rakennuksestakin tulee tosi hyvä. Joo, totta kai siis. Tai asuintalon, sehän pitää olla hyvä paikka ihmiselle. Ja vaikka se olisi kuinka kestävän kehityksen mukaan toteutettu, niin jos ei ne asunnot ole hyviä, niin silloin se ei ole kestävää rakentamista. Että jos me teemme niin kuin kaikkein energiatehokkaimman muodon, niin sehän on jonkun tyyppinen kuutio. Tai sanotaan vaikka voipaketti, jos siitä vähän nyt venytetään. Niin silloin siitä ei välttämättä tule aina joka paikkaan se paras asuintalo ihmisille. Ja sen takia joudutaan aina tekemään kompromisseja kautta miettimään, että mitkä on juuri ne keinot tällä paikalla, mitkä on ne parhaat mahdolliset, millä me pystytään tekemään nämä kaikki ratkaisut. Koska just kun muistaa, että se rakennus on siinä vähintäänkin se 50 vuotta, ehkä 100 vuotta, ehkä enemmän, niin se pitää katsoa, että se on hyvä asunto myös 10 vuosien päästä. Eli siinä tulee sitten myös tämä muuntojoustavuuden vaatimukset. Eli sen takia se, että rakennus on muuntojoustava, niin se tarkoittaa myös, että se on kestävän kehityksen mukainen. Mutta toisaalta se silloin tietenkin myös lisää haastetta sekä suunnittelussa että investoinnissa silloin rakennuksen alkuvaiheessa. Eli tämä on aina tämmöinen yhdistelmä näitä kaikkia. Eihän niin kuin voida keskittyä vain yhteen asiaan. Että sen me huomattiin, että koska sitä hiilijalanjälkilaskentaa lasketaan 50 vuodelle,
Niin esimerkiksi, että jos me haluttaisiin muuntojoustavia tiloja, jotka ajateltaisiin, että halutaan korottaa huonekorkeutta asunnossa, niin silloinhan julkisivua tulee enemmän, mutta se sitten taas kasvattaa sitä rakennuksen hiilijalanjälkeä. Mutta jos me nähtäisiin, että se olisi kuitenkin sille asunnon käytettävyydelle tai sen tilan käytettävyydelle parempi, jotta niin kun se olisi pitkäikäinen, niin mä uskon, että se on kuitenkin parempi ratkaisu kuin ainoastaan keskittyä johonkin yhteen vaikka hiilijalanjälkeen. Joo, ja toinen asia on tietenkin, että se on hyvä, että me saadaan aikaiseksi monipuolisia asuntoja. Ja tällä hetkellähän niin kun on Suomessa varmaan 95% kaikista uusista asunnoista, niin niissä on 3 metrin kerroskorkeus, mikä tarkoittaa, että se on joku semmoinen 2,6, 2,7 silloin se sisäkorkeus. Ja se on aika sama kaikkialla. Ja silloinhan se on heti erottautumistekijä, jos se onkin pikkasen korkeampi. Ja silloin me saadaan myös erilaista tilallisuutta niihin asuntoihin. Ja sitten jos mietitään taas kompromisseja, niin tuossa voi helposti tulla myös se tilanne, että ei tullut oikein hyvä asunto, mutta sitä ei voi myöskään oikein muuttaa toimistoksi, koska se on taas pikkusen liian matala sille. Usein jos mitoitetaan liian tiukasti, niin silloin voi olla, että se rakennus ei taivu mihinkään muuhun kuin juuri siihen asiaan, mihinkä se on suunniteltu. Että mitä enemmän meillä on neliöitä käytössä, niin sen suuripiirteisemmin niitä voidaan muuttaa. Et jos mietitään näitä vanhoja asuntoja, vaikkapa Helsingin keskustassa, niin siellä on paljon huoneita, jotka on esimerkiksi 20 neliöä. Nykyään niin kuin suurin huone on ehkä 12 neliöä. Monet huoneet on sitten siinä 7 ja 10 välillä. Niin se on melkein tippunut puoleen se huoneen koko. Niin silloin tietenkin se muuntojoustavuus on myös pienempää. Mutta sitten toisaalta on myös se, että mikä nyt sattumoisin aina on muotia, että silloin kun tehdään muodin mukaista arkkitehtuuria, niin pitää aina kysyä, että onko se sitten vanhentunut muutaman vuoden päästä. No millä me tullaan varmistaa, että nämä meidän nykyiset rakennukset, mitä me tehdään, niin niillä ei käy niin kuin jossain vaiheessa Jugendtaloja sotien jälkeen ruvettiin purkamaan ja nythän me ajatellaan niitä, että niitä ei niin kuin missään nimessä pureta, niin miten me tehdään nyt sellaisia rakennuksia, joille ei tule tulevaisuudessa käymään niin? No itse näkisin, että siinä on jälleen vastauksena ehkä tuo laatu ja muuntojoustavuus, mutta toisaalta myös se, että ne on niin kuin ryhdikkäitä, semmoisia selkeitä, hyviä taloja. Että jos mietitään, niin kyllä maailmassa on tosi pitkään tehty aika rauhallisia taloja niin kuin asumiseen, että ne on kunnon taloja, missä on kunnon seinät ja ne on suorassa ja niillä on kunnon katto. Ja niin kuin että se on semmoinen rehellinen talo, niin mä uskon, että semmoinen säilyttää aika pitkään ton olemuksensa. Että jos mietitään, että 10-luvulla tehtiin Jugendia, 20-luvulla siirryttiin klassisismiin, tehtiin tuolla niin kuin takatöölöä ja sitten sen jälkeen 30-luvulla funkkikseen, 40-luvulla jälkifunkkikseen, 50-luvulla sitten vielä niin kuin romantisoituun jälkifunkkikseen. Niin se koko ajan on mennyt eteenpäin tämä, mutta siinä on aina kuitenkin pysynyt tämä, että ihmisten talot, ne on ollut tietyllä tavalla ryhdikkäitä, hyviä kaupunkitaloja. Että ehkä semmoinen, että jos tehdään liian erikoisia ratkaisuja, jos vaikka näin sanotaan, niin niihin voi ehkä sitten ajan hammas sitten niin kuin enemmän vaikuttaa. Kyllä mä uskon, että hyvä on hyvää myös 50 vuoden päästä. Ja sitten pitää muistaa, että moni niistä taloista, mitkä on purettu, että vaikka ne oli vanhoja, niin ne ei välttämättä ollut myöskään niin hyviä. Monta hyvää purettiin myös toki, mutta ne, jotka on jäänyt, niin ne on varmasti myös sitten osittain sitä parhaimmistoa. Ja ne ovatkin hienoja. Ja sitten toisaalta niin elävässä kaupungissa niin meillä on eri kerrostumia. Ja se tärkeä juttu on, että nämä eri kerrostumat on riittävän laadukkaita. Että yksikään sukupolvi ei varmaan halua olla se, joka teki vähän sinne päin tähän kaupunkiin sen oman jälkensä. Että kyllähän me kaikki pyrimme siihen, että tehdään niin hyvin kuin vaan pystytään.